Ajattelin aloittaa tämän videon silleen, että mun sielukaan ei enää tue mua, mun sisin ei enää tue mua. Mut sit mitä se oikein, mitä se tarkoittaa edes? Ennen pysty hassuttelemalla tai ohikiitävien tajuamisien kautta tai innostumisien kautta jotenkin löytää jotain inspiraation hetkiä tai semmoista oman arvon tuntoa sisimmästään. Ja sitten kun elämä menee pidemmälle ja alkaa itsekin vähän rapistumaan ja mieli alkaa rapistumaan ja ei löydy semmoista elämän kujeilua enää. Varmaan vellonut liikaa sisimmässä ja liikaa näiden asioiden kanssa pyörittelyä ja sitten ei väkisin oikein halua murtautua tuonne ulkoilmaan pitämään jotain meininkiä yllä. Sellaisina hetkinä tulee herkästi just semmoinen olo, että pitäisi olla sitä alkoholia, että loppuisi se kiristävä tunne. Mut sit siinä on vähän se vaikeutena, että terveyskin heikkenee sitä mukaan, kun ottaa kuppia. Inhottaa olla semmoinen pahantahtoinen ihminen niin kuin sisimmässään. Että on semmoinen negatiivinen poljento kaikessa ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa, kun on jotenkin niin sykkyrälle mennyt. Ennen oli vähän semmoista kujeilua ja pilkettä silmäkulmassa ja huojentumisia ja tajuamisia, kiitollisuutta. Nyt nykyään on vaan tää. Vatsassa kiertää ja on vaan semmoinen kieriskelevä, tuskainen olo. Mutta se on siinä mielessä hyvä, että sillä on pakko olla funktio. Enhän mä voi sanoa, että jokin pakotti minut tekemään tämän videon, koska onhan se omaa addiktiota toki. Mutta sit oikeastaan, kun ei ole kauheasti. On sellaisia ihmisiä, joille voisi kenties rupatella, mutta sen dialogin, en sano ennalta arvattavuus, vaan pelko siitä, miten siinä käy, niin se estää kyllä juttelemasta. Ja sitten muistaa myös omat alhaiset käytöksensä näissä vuorovaikutuksissa, niin sitten se kiestää ikään kuin lähestymästä ihmisiä. Ja se on, en mä sano, että se on ihan okei, mutta sitten viimeiseksi väyläksi jää vaan viinan pyytäminen. Ja se on se, että se alkoholi kulkee läpi elimistön, niin se ikään kuin, joskin valheellisesti, niin pyyhkäisee myös nämä sykkyrälle ajautuneet sisuskalut mennessään sillä tavalla, että tulee semmoinen ääjaksa stressaa olo. Mutta nythän sitä
ihmisyyttä koetaan aidoimmillaan, kun ollaan semmosessa se on koktaili, se on nujerretun ja kaoottisen sekä sitten semmosen, ettei oikein voi hyväksyä itseään semmosena ilkeänä entiteettinä, että vähän inhottaa, että eikö voi olla onnellinen toisen puolesta ja hyvissä fiiliksissä. Jotenkin kierittää vatsan pohjassa ja on silti hyvin kurja. Kurjavointi. Mutta jotkut kommentoijista haluaisivat varmaan, että haukkuisin itseäni jyrkkäsanaisemmin, mutta teidän pitää katsoa niitä vanhempia videoita, missä haukku vielä luistaa. Tämä on ehkä enemmänkin semmoinen kysymys, että miten näistä oloista sitten eteenpäin, että onko se meditaation kautta vai omien solmukohtiensa työstämisen kautta, miten näitä asioita lähtisi sitten pääsisäisiä pulmia ratkomaan, että voisi jotenkin voida paremmin. Se oli lähellä, että mä jotenkin etäännyin itsestäni. Se oli hauska, mä nopeasti vaan lunttaan täältä, että mitä mä katoin. Nopeasti vaan lunttaan täältä, kato, kun mä katon aina välillä jotain munkkia. Niin sitten jotenkin mukaan itsekin on. Ehkä sillä on niin rauhoittava ääni, mutta enhän mä nyt mitään niitä sen viestejä varmaan sisäistä. Muuten mä en olisi tässä tilassa. Shitposting for Buddha. If you are a non-dual troll, you need to watch this video. The theory of samsara. En tiedä näkyykö se. Niin tossa tuli semmonen hetkeksi semmoinen, että mä etäännyin itsestäni, ihmissuhteistani ja jotenkin olin hetken aikaa erilläni kaikista tunteistani. Sitten oli semmoinen, että voispa tää tunne kantaa vielä ensi viikkoon. Että ei ottais niin henkilökohtaisesti kaikkea. Mutta se nyt on se henkilö, josta mä tässä, siis minä henkilönä, mistä mä pyrin ottamaan pesäeroa. Ettei tuntisi asioita, ettei kiihtyisi ja kieriskelisi omassa semmosessa rumassa tunteessa. No. Hyvin vaikeaa tää samalla niin kauhean ihmismäistä nähdä, että kieriskely on. En tiedä miksi mä tunnen sukulaissieluisuutta alkoholin käyttäjien kanssa, mutta mä jotenkin tässä tilassa just ajattelen heitä, jotka päätyvät vaan kumoamaan viinaa sen takia, kun ratkaisut loppuu kesken. Ja esimerkiksi se, jos nyt jois, niin syleilisi ekan kerran sitä. Mä en haluaisi sanoa, että syleilisi epäonnistumista ensimmäisen kerran kunnolla. Koska sittenhän se voisi vaikuttaa negatiivisesti siihen radioon, mutta jos tämä negatiivinen tunnesykkyrä jatkuu, niin se joka tapauksessa tulee jollain tavalla vaikuttamaan tuleviin tapahtumiin. Missä ovat kaikki semmoset lupsakat ja hyväntuuliset juopot? En mä usko, että se on pelkästään mun oma ongelmani, vaan maailmassa on tämmönen tunnetila nyt vallalla.
tämmöisten tunteiden kanssa on nyt painiskeltava. Ja toikin munkki tuossa eräässä jaksossa, mä varmasti missään pointin totaalisesti, mutta siihen mä kuitenkin takerruin, että hänkin mietti vaan, että miksen mä voisin jo ajaa autolla ja vapautua näistä kaavuistani. Teknologiaa, asioita helpottamaan. Ja kännyköitä ja trollaamista. Itseämme satuttamaan. Kai sitä vaan kulkee koko elämänsä, että sais kuulla ne jotkut tietyt sanat, että joku näkis susta heti, että jokin näkisi sinusta heti, mikä sinussa on vikana, ja sä saisit kuulla ne vapauttavat vai ymmärtävät sanat siitä, että ymmärrän, miltä sinusta tuntuu. Ja se johtuu tästä, tai onkohan niin voimallista henkiparantajaa olemassakaan, joka osaisi avata nämä solmukohdat. Pistäisi ihmisen pötkölleen. Kädet olisi siinä vartalon päällä tuntien sinun aurasi ja sitten se olisi silleen, että täällä on tämä sun paha olo. Anna minä otan sen pois. Ei varmaan tule tapahtumaan, mutta mutta niin kuin ajatellaan, että on ollut sellaisia voimallisia henkiparantajia. Nyt on vaan voimallinen viinahurrikaani. Ja sekös no. Se on tavallaan, että jos itse lähtisin meidän ongelmiamme ratkomaan, niin ensin pitäisi vaan yrittää ymmärtää se, että ei sekään mikään turha temppu ole ollut, että me ollaan selvitty tänne asti. Kun katsoo alaspäin ja näkee oman vartalonsa ja näkisipä jotenkin oman sen taakankin, mitä joutuu kantaa. Ja kyllähän se helposti vartalosta näkyy. Minkälaista taakkaa me kannetaan. Että ei nyt pitäisi silleen väheksyen ja haukkuen lähteä toista torumahan, mutta kun se on jotenkin niin haastavaa pitäytyä semmosessa. Että vitsi kun olisi kiva, että hyvä, että sulla menee hyvin ja mutta sitten jotenkin osaa vaan itse niinku hiljaisuuden jälkeen ja varovaisen harkinnan jälkeen sanoa vaan jotain ikävää. Ja se on se, missä se, en mä sano, että oma itseni menee puntariin, mutta jotenkin joutuu pettymään itseensä ja sitten on silleen, että no niin, eikö tätä oloa voisi jotenkin hoitaa? En tiedä. Tupettaminenkin on vaan semmoista puoliavointa puuhaa, koska jokinhan tämänkin olon on synnyttänyt ja sitten jos ei halua liikaa kertoa omasta elämästään, niin voi puhua vaan siitä tunteesta. Mutta ehkä se voisi olla semmoinen universaali kokemus sitten. Jostain inhottavasta sykkyrästä siellä sisimmässä. Oli sitä sykkyrää tai ei. Ja ainakin aika pitkälle me ollaan päästy sitten näine pyristelyinemmekin. Ja mikä ikävintä, sitten jos on jo sanonut jotain negatiivissävytteistä, niin tulee semmoinen olo, että en mä nyt halua pyytää anteeksi. En mä halua jotenkin selitellä, että tämä tuli minulla pahasta paikasta, koska minä voin niin pahoin, että
vaikea olla. Pitää semmoista positiivista henkeä yllä, että sitten jotenkin ei vaan halua enää pahoitella tai hakea ymmärtämystä. Tekee videon ehkä. Ja sitten sekoilu jatkuu ja never stop the madness. Mutta mä hetken aikaa tunsin sen, että mä jotenkin sain hypähdettyä tästä omasta niinku tunteiden verkosta syrjään ja tuli hengähdystauko ja vähän semmoinen onnellisuuskin. Ehkä se sitten oli se itsetyytyväisyys, mikä oli se lankeamus, että joutui palaamaan takaisin raadolliseen tuntemuksien maailmaan ja sitten jatkui tämä tämmöinen elossa olemisen kokemus kaikissa sateenkaaren väreissä. Niin, ei taida olla konsteja semmoiseen oman niin kuin voinnin parantamiseen. Kai se on se luonnossa käyskentely ja hengitysharjoitukset ja meditaatio. Ei kai tässä tämän kummempia, mä luulen, että pitää ainakin vähän syödä jotain ja odotella parempia päiviä. Mielenkiintoinen koe tämä loppuviikko muutenkin, että miten tässä nyt sitten. Siis jossain muodossahan totta kai jaksellaan, mutta millaisena ne paskat tunteet sitten manifestoi, että pitääkö laittaa itkupotkuraivarit radiossa vai juoda jo ennen sitä, että tulee silleen, että tuokaa minulle viinaa ja sitten jotenkin nitistää sen viimeisenkin. Kun ei mulla ole semmosia niinku itseäni kannattelevia sanoja jäljellä oikein. Ei ole semmoista vekkuilijaa rohkaisua eikä semmoista elämä on mystiikkaa täynnä, vaan semmoinen raadollinen ja kuristava tunne. Sisimmässä, mitä on niin vaikea jotenkin. Kai sen kanssa on vaan käyskenneltävä käsi kädessä toki, mutta sitä ei ole, käy oikein nujertaminenkaan. Kai sitä toivoo, että pitäisi itsensä kiireisenä ja se sitten jossain vaiheessa ei jaksa enää roikkua mukana, mutta nyt ollaan semmosissa fiiliksissä, mitkä varmasti on hyvää videomateriaalia. Ehkä tästä jonkinlainen klippi nyt saatiin aikaiseksi. Eps. Rauhallista aamun jatkoa kaikille ja moi moi.